Tervehdys. Mä oon Oraasen Timo, teknisen käsityön lehtori. Ja tänään olisi tarkoitus opiskella tasohöylän käyttöä. Tasohöylä nimensä mukaisesti tasoittaa kappaleet, eli oikohöylällä kun on oikaistu kappale, niin sitten tasohöylällä tasoitetaan tasapaksuksi. Tasohöylässä terät ovat yläpuolella, eli höylätty pinta laitetaan alaspäin ja höyläämätön pinta ylöspäin. Aukko tulee säätää sen mukaan, mikä paksuus tuo kappale on. Ja jos kappale on esimerkiksi 50 milliä, niin säädetään se tavoiteltu höylättävä paksuus. Eli jos me halutaan 2 milliä ottaa pois, niin sitten 50 millisessä kappaleessa säädetään aukko 48. Eli silloin sitä lähtee 2 milliä pois. Meidän tapauksessa tässä nämä on nyt 43 millisiä, niin säädetään aukko 42. Silloin otetaan vain milli pois. Säätö tapahtuu tästä nappulasta sillä tavalla, että nuoli osoittaa pöydän liikkumissuunnan. Eli noin me saadaan säädettyä se helposti. Tästä voi säätää mittaa pienemmillä askelilla. Eli hieno säätö niin sanottu. Tärkeintä tässä on muistaa, että kappale syötetään pituussuunnassaan ja siten, että ei pidetä kappaleen alla sormia. Joskus, jos säädöt on pienessä koneessa, niin kappale tekee semmoisen iskevän liikkeen, samoin että saattaa jäädä tuonne puristuksiin. Koneen sisällä ei saa laittaa sormia, koska se on vaarallista. Siellä voi, jos riittävän syvälle tunkee sormensa, niin käydä huonosti. Kone käynnistyy normaalisti valkoista nappulasta ja sammuu mustasta, ihan niin kuin kaikki muutkin laitteet. Tärkeintä on suojata kuulo, ja eipä siinä sen kummempaa. Syötetään kappale täältä, otetaan vastaan toiselta puolelta. Eli nyt seuraavaksi me sitten höylätään näistä kappaleista kaikki tarpeelliset sivut. Kumminkin nyt on tarkoitus kuutioita, eli aina kaksi sivua höylätään saman paksuksi. No niin. Eikä vaan homma. Sellaista oli tasohöylän käyttö. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan sitten.